En tiedä, haluaisiko Kirsi vetää yhteen. Päivä on ollut pitkä, mutta antoisa vai mitä? Kyllä. Mä kysyn ensin Päiviltä, että onko sun mielestä jotain päivän polttavaa siellä kysymyksissä, jota tässä yhteydessä voisi ottaa esille, ja sitten pistetään päiväpakettiin. Niin. Joo, todella tänne on tullut tosi paljon näitä kysymyksiä, ja ihan kaikkea ei ole missään tapauksessa ehtinyt käydä läpi tässä päivän aikana, ja mä pyrin näitä täältä nostamaan sitten, ja jos johonkin pystyy vielä myöhemminkin antamaan vastauksen, mutta no oikeastaan se, mitä täällä niin kuin aika monessa kohdassa on nostettu ja mistä on myös keskusteltu, on tämä, että elintapaohjauksen vaikuttavuuden seurantaan ja arviointiin kaivataan kovasti mittareita. Ja sitten on ollut myös kysymyksiä liittyen suolistomikrobeihin ja painonhallintaan. Tämä on iso kysymys tietysti tässä loppusanoissa käsiteltäväksi, mutta tämä on siellä noussut kysymyksenä. No, tämähän ehkä osoittaa sen, että lihavuus on hirveän moninainen asia ja me todella puhutaan niin kuin monista eri asioista, näistä molekyyleistä sitten maailmanlaajuisiin globaaleihin asioihin ja politiikkaan ja tämän tyyppisiin asioihin. Meillä on niin kuin ollut ihan valtavan hyvä kattavuus tämän päivän esityksissä näistä kaikista aiheista ja ihan jokaiseen yksityiskohtaan ei tietysti olla pystytty pureutumaan tästä suoliston. Ei kaikista tietoakaan. Ei se ole olemassa, että välttämättä kysymykset sinänsä ovat tosi hyviä. Joo, hyviä kysymyksiä ja näihin kaivataan tosiaan lisätietoa. Se suolistomikrobien osuus on nyt varmasti sellainen uusi, jota seurataan tiiviisti ja se on kiistaton, uskoisin. Ja se samanaikaisesti sitten kyllä heijastaa sitä, että kaikki meidän elinympäristö, siis etenkin ruokailu, tietenkin suoraan vaikuttaa suolistomikrobistoon. Että jos joku haluaa sitä nyt lähteä parantamaan, niin hyvällä ruoalla saa aikaiseksi sen, mutta myös paljon muuta. Eli sitten tämä niin kuin se viesti, jota tässä joskus vähän vanhanaikaisestikin viedään eteenpäin siitä hyvästä ravitsemuksesta, liikunnasta, unesta, stressinhallinnasta, psykologisista tekijöistä, niin ne kaikki sitten vaikuttaa niin monin eri tavoin ihmiseen, että sitä emme tässä unohda. Aivan. Eikö vaan? Ja mä haluaisin kiittää todella lämpimästi vielä kerran kaikkia niitä, jotka ovat tämän käypähoitosuosituksen aikaansaaneet, taustaorganisaatiot, jotka ovat meitä tässä työssä tukeneet, ja sitten kaikki asiantuntijat ja ammattilaiset, jotka ovat panostaneet tähän. Tämä on siis meidän kaikkien omaa vapaaehtoista toimintaa. Voin kertoa, että tästä ei saa rahaa. Tästä ei luultavasti saa kovin paljon mainettakaan. Tämä tuottaa hirveästi sillä tavalla tyydytystä, että tässä viedään hyvää asiaa eteenpäin, ja sillä hyvän voimalla me ollaan tätä työtä tehty. Ja siitä ihan tosi suuri kiitos ja kunnia kaikille, koska pyyteetöntähän tämä työ on, ja näin me ollaan jokainen sitten tehty tätä meidän hyvän asian eteen. Ja sitten tämän päivän osalta haluaisin kiittää tässä yhteydessä taustalla olevia organisaatioita, kuten aluksi jo tulin tässä maininneeksi, ja myös tämän videotallenteen sponsoroijaa, eli lihavuustutkijat ry:tä, eikö niin? Osaksi. Ja THL osaksi ja THL kaikesta tästä järjestelystä ja näistä tiloista. Tämä oli erittäin tarpeellinen. Me juuri nyt tarvittiin tämä, kun me ollaan vähän toivuttu tästä koronatilanteesta, niin nyt me tarvitaan se uusi elämä taas alkuun, ja lihavuuden hoito ja lihavuuden ehkäisy on ilman muuta osa sitä. Ja näillä sanoilla mä haluaisin päättää ja kiittää kaikkia myös osallistujia. Olen yrittänyt tuolta kuikuilla myös Twitteriä, somea, tätä meidän chatboxia ja ihailtavaa aktiivisuutta siellä on ollut. Ja samanaikaisesti kun me ollaan täällä esitelmöity, niin tätä viestiä on viety sitten eteenpäin tuolla maailmalle suorastaan sitten internetin välityksellä.
Eli paljon kiitoksia kaikille. Voikaa hyvin, tehkää hyvin. Kiitokset myös minun puolestani. Yhdyn täysin siihen, mitä Kirsi tässä äsken sanoi. Ja päivä on ollut todella onnistunut. Ja kiitos myös kaikille osallistujille siellä etäyhteyksien päässä.